Ohjelmistokehitys on tiimityöskentelyä ja haluamme myös asiakkaamme yhteistyöhön sovelluksen kehittämiseen. ClickUp toimii meidän toiminnanohjausjärjestelmänämme, josta myös sinä pääset katsomaan projektisi edistymistä, dokumentteja sekä keskustelemaan projektistasi meidän kanssamme. Käydään läpi, miten nämä asiat onnistuvat. Etusivun ylälaidasta löydät hakukentän, josta voit hakea mitä tahansa projektiisi liittyviä asioita, kuten dokumentteja tai taskeja, jotka ovat ohjelmistokehityksessä olevia tehtäviä. Oikealta ylhäältä pääset käsiksi muun muassa asetuksiin, josta voit asettaa tumman tilan päälle säästääksesi silmiäsi. Sivun vasemmalla olevasta navigoinnista löydät Spaces-osion, jonka alta löytyy Shared with Me-painike, jossa projektisi sijaitsee. Projektin kansiota painamalla pääset projektisi yleisnäkymään. ClickUpin yksi tärkeimmistä ominaisuuksista, joita hyödynnämme ohjelmistokehityksessä, on chatti, joka löytyy täältä. Nopea ja selkeä kommunikointi on tärkeässä roolissa ohjelmistokehityksessä ja siksi suosittelemme käyttämään chat-osiota viestittelyyn sähköpostin sijaan. Projektitiimin kaikki jäsenet näkevät viestisi ja näin vältetään kommunikaation katkoksia. Kyseessä on tyypillinen keskustelualusta, jonne voit lisätä kuvatiedostoja ja muita tarvittavia dokumentteja kommentoinnin yhteydessä. Keskusteluun lisättyjä muistioita edellisistä palavereista pääsee myös katsomaan täältä. On hyvä merkitä henkilö, kenelle viesti on tarkoitettu. Lisää vain @merkki ja kirjoita henkilön nimi. Tällä tavoin henkilö saa itselleen ilmoituksen saapuneesta viestistä ja nopeuttaa reagointia. Keskustelua voi syntyä paljonkin ohjelmistoprojektin aikana, joten hyvä tapa selkeyttää kommunikointia on kommentoida aiheita. Esimerkiksi näin. Projektin matkan varrella voi tulla vastaan kysymyksiä, joiden vastaus on kriittinen kehityksen edistymisen kannalta. Pahimmillaan kehitys saattaa tämän vuoksi keskeytyä. Projektin hallintasivulta löytyy välilehti, joka on nimeltään projektisi nimi ja asiakaspalaverit. Täältä löytyy kaikki palaverimuistiot, joihin myös sinä pääset käsiksi. Jos mieleesi tulee jokin asia tai havaintomuistioon liittyen, kerro sitä meille chatin kautta. Kehityssivu on meidän kehittäjillemme tarkoitettu sivu. Tämä koostuu pääsääntöisesti taskeista eli tehtävistä, jotka ohjaavat meidän kehittäjien työtä projektissasi. Pähkinänkuoressa kehittäjät valitsevat koodattavan tehtävän, toteuttavat sen, merkitsevät tehtävän kuluneen ajan ja siirtävät sen Done-osioon tämän valmistuttua. Projektisi UI/UX-sivu on sovelluksen suunnitteluun tarkoitettu sivu, joka toimii samalla periaatteella kuin kehityssivu, mutta on sisällöltään suppeampi. UI/UX tarkoittaa käyttöliittymä- ja käyttökokemussuunnittelua. Käytännössä tämä tarkoittaa sitä, miltä sovellus näyttää ja miten se toimii. Vasemmalta valikosta löydät Dashboard-sivun, joka pitää sisällään työajan seurannan. Tästä näkymästä näet koostetusti projektiisi käytetyn työajan sekä osa-alueiden arviot ja niiden toteutuneet tunnit.